Suomi on kasvamassa, muuttumassa, liikkumassa, monipuolinen ja kansainvälinen. Ja me pidämme siitä. Me haluamme ymmärtää ja oppia toisistamme enemmän. Siksi Anna Lindh-säätiö on perustanut laajan verkoston. Se toimii 42 eri Euroopan ja Välimeren maassa. Suomen verkosto on ollut aktiivisesti mukana jo vuodesta 2005. Yhdessä muiden jäsenmaiden kanssa me vastustamme stereotypioita ja rasismia. Suomessa meillä on jo melkein 100 jäsentä, joista suurin osa järjestöjä. Ja mitä me oikein teemme? Me pyrimme parantamaan kansojen yhteiskunnallista ja kulttuurista yhteisymmärrystä, pitäen tiukasti kiinni arvoistamme. Me haluamme jatkaa kasvua. Liity meihin